Ja mulla nyt näitä Aoni-versioita täällä on, mutta pelatkaamme tänään versiota 3.0. Ja kuten huomaatte, tämä on valitettavasti japaniksi. Mä en muista, onko tätä versiota... Oho, mulla on toi Clock Tower vielä tuolla taustalla. Mä en muista, onko tätä versiota käännetty englanniksi. Suikka, muistatko yhtään paremmin? Mutta me pelattiin tätä ensimmäisen kerran vuonna 2010. Kö? Ja tää oli hirveä iso juttu mun kaveriporukan kesken silloin. Ja se oli vissiin, hetkinen, joo, se oli sitä aikaa, kun tämä ensimmäinen enkkukäännös oli tyyliin tosi uusi, jos tyyli oli tullut ollenkaan. Ja sitä ei sen takia ollut monikkaan tällainen niin kuin tunnettu YouTubea, joka pelannut. Et se oli vielä vähän tämmöinen niin kuin suht tuntematon hassu RPG Maker-peli, ja me katsottiin vain joitakin japsien Let's Play-videoita tästä ja naurettiin. Ja kyllä. Suikka muistaakin. Tähän liittyy myös paljon erilaisia legendoja, kuten se oli liikaa ja violetti. Ja mikä sekin taisi olla joku tämmönen juttu, että minä ja mun toinen kaveri pelattiin jotain mörppiä. Ja sit Suikka varmaan striimii. Joo. Ja sit ne oli meille silleen, että nyt meillä on uusi kauhupeli täällä, nyt ulos sieltä teidän fantasiamaailmasta ja tulkaa nyt striimiin. Ja mä oltiin silleen, okei. Ja mentiin striimiin, ja se taisi olla just, heti kun mä pääsin sain avattua sen striimin, niin sit sieltä hyppäsi se Aoni just sillä hetkellä, ja kukaan ei ollut kertonut meille yhtään, kun mitä me pelataan, tai mikä siinä on se juoni, niin sit se oli aika traumaattinen kokemus, ja sit, oliko se minä, joka sanoi, että se oli liikaa ja violetti, en mä tiedä. Kyllä, tämä on minun suhteeni Aoniin. Mulla on myös 2 kossia. Ja sitä toinen. Itse asiassa ennen kuin mä rupean pelaamaan, mä haluan näyttää nämä. Hetkinen, missä mun ekat kuvat on? Anteeksi. Säädän. Oi ei. Hetkinen. Sen toisen pään joku on saattanut nähdäkin konissa. Ensimmäinen pää oli vuonna 2001. Ei, kun sekin oli 2010. Eikö se ollut ennen mun ekaa Japanin vaihtoa? Oli, kyllä. Ja missähän ne nyt on? Voipi olla, että onko se mulla tuolla... Hetkinen. Mä laitan jotain hienoa musiikkia tässä teille soimaan sillä välin. Katsotaas. Laitan jotain royalty freeitä. Täällä on tämä äskeinen biisi. Tästä te tykkäätte. Yes, suikka. Kyllä. Toimiikohan tää näin? Ei. Nyt katkee hetkeksi mikrofoni. Nyt kuuluu hyvä. Joo. Okei, mun piti vaihtaa mikrofonin USB-porttia, koska mun ulkoinen ei suostu toimimaan tossa toisessa. No niin. Hetki pieni. Sanokaisitko, teillä menee kokonaan hermo tohon biisiin? Valokuvia. Se oli Dragon
Kaikilta tapahtumana Dragon 2000... Ei kun hetkinen, mulla on osa piton... Jes, mä löysin, jes! Noniin, hyvä, jes! En ota tollaista kuvaa, missä nynni on, koska se ei varmaan arvosta, missä on pelkästään minä. Ei näyttää vielä jatkaas. Mutta no, tässä on tää paras kuva, tässä ei näy... Tää on vielä vähän ok, kun tässä ei näy nynnin naamaa, niin se on... It's good. Sitten mä etin täältä vielä toisen kuvan, mikä olisi siitä uudesta. Mikä koni se edes oli? Se oli... Hei. Se oli Frostbite, onko se 2012? Ei oo tämä. 2000... Onks minusta kuvia siitä täällä? Mitä? Tampere Kupli. Kyllä mun on jossain siitä kuvia, mutta missä ne on? Se on toinen kysymys. Frost, joo, 2013. Mulla on Frostbite 2012, mutta ei 13, mutta se on mulla varmaan täällä valokuvia ja sitten täällä on minä itse varmaan, tai semmonen, joo, kossi. Nope. Missä on mun frostikuvat? Kuka kehtaa? Cosplay. No niin, yes, löyty. Mutta näistä ei näy missään kunnolla sitä kuvaa. No, okei, okay, anyway. Katsakaa. Ei. Pystykö mä suoraan vaan vetää tän tähän näin? Pystyn. Tässä on mun ensimmäinen versio. Ja tota, mun oli tarkoitus tehdä... Oho, se venyi tolleen. Mun oli tarkoitus tehdä tähän myös ruumis. Mutta tota, mulla ei ollut aikaa. Eikä materiaalia. Ja kukaan ei tiennyt, mikä Aoni on, koska se oli niin oikeesti... Kukaan... Niin. Se oli niin underground juttu. Et mä olin silleen, no ihan sama. Ja tota... Sitten mä vaan tulin ton kanssa koniin. Ja se oli oikeastaan hyvä. Ihmiset vaan niinku... Ne vaan kommentoisit silleen, pää! Pää! Mikä toi pää? Ja joo. Ketään ei kiinnostanut, kuin hyvin se tehty. Mulla oli niinkin hauskaa. Tota, oho, mun Aoni menee tuolta takana. Ja tota... Sitten seuraavaksi... Sitten mä sä nyt näyt tässä, mutta... Tässä, Suikka! Tässä! Oi. Voi niitä aikoja! Ai. Ja tota... Tää on mulla, pää on mulla luonnollisesti olemassa vielä, se on mulla kotona. Vanhempien kämpillä, koska ei se mahdu tänne, ja tota... Silloin ennen näistä lähtenyt vähän maalia, mutta ei se mitään. Pitäisi joskus vielä päästä käyttämään tota, mutta se on ihan helvetin vaikea rahata, jos ei ole omaa autoa. Hei vielä tää. Täällä on meidän selfie. Eikö se ookin ihana? Ihana! Ui! Mä niin... Varmaan onnistuneen asina tos mun pääs oli toi, et noi silmät kiils. Ne kiils ihan luonnostaan. Okei, okay, nyt riittää. Oho, mä laitan vähän, no niin. Anteeksi, on niin hyviä muistoja, pakko nauraa välillä itselle, miten järkevä ihminen sitä onkaan. Tässä on mun ja Aonin tarina. Suhde Aoniin. Tosi se sitten vähän lopahti se hinto jossain vaiheessa. En tiedä, en ole niin syvällä fandomissa, että olisin hirveästi käynyt läpi näitä fanipelejä, mutta ainakin näitä alkuperäisiä. Mutta joo, itse asiassa mulla on täällä vanhat tallennukset, muistaakseni tallessa, mutta tota, ei nyt aloita niitä, vaan aloitetaan uusi peli.
Huha heijä. Sieltä tulee joku ukkeli. Jei! Hienoa. Kyllä. Kaupungista tänne paikalle on noin 15 minuutin matka. Tämä on tyhjä talo vuoren keskellä. Mistä lähtien se on ollut siinä? Ja kuka siellä asui? Kukaan ei tiedä. Mutta siellä on huhu, että siellä on mörkö. Mä muutas ihan törkeä isolla. Ah, ja ihanaa, mun lemppari nää kuvat. Näkövammat oli jo kireitä nää. Oi, muka ei se. Joo, voi mä kääntää nää. Takeshi. Joo, mennään kotiin. Nanda jo Takeshi, vivitten nukaa. Ootko ihan pelkuri? Lasi hajosi. Mennään nyt kotiin. Vakavakasi, obakenai. お化けなんているわけないでしょ科学的に考えて。ei ole mitään mörköjä olemassa, jos miettii tällaisen, mikä, miten sä käännet科学的ihan sama. Loogisesti ajatellen, no ei nyt loogisesti, mutta... Hirasi! Varo. Ole varovainen. Ah, jää. Yeah. Tää on vissiin kiinni. Joo, vois katsoa vähän tota näppäimiä. Okei, okay, tää on nyt valitse näppi. Tässä ei pysty juosta muistaakseni. Ei oo dashia. Ei ole. Noniin. Siellä on vajonnut lasi. Kyllä. Lasi on rikki. Täälläkään ei oo mitään. Vitsi, hetkinen, jos on 3.0. Mitähän kaikkea tässä oli? Mä en enää muista. Mun tuoreimmat muistot on siitä niin kuin... aikaisintaan 5.0. Kaikki ovat kadonneet. Ovatko he menneet kotiin? Aha, okei, okay, just. Eikö se olekaan täällä? Huois! Okei, okay, on se siellä. Joo, suikka. Eli 3.0 on se, mikä me eka kerran pelattiin. Sitten on 1.0, missä on ne ihan eri hahmot. Joo. Ja sekin on mulla tallessa. Yes! Takeshi pelottaa. En voi liikkua. Halagaa. Voi ei, miksi talagaa? Ei, mä en halua taas lagea. Missä kaikki on? Mä en halua, että lagaa. Mulla on traumoja siitä, että tää peli lagaa. Kata. Piste. On niin raskas peli, hetkinen. Ei eski, vaan tää. Te ette näe tätä, mutta mä säädän asetuksia. Onks tää sit mikä? Anteeksi peli, mutta sun ei pitäisi olla näin raskas. Mikä on ongelma? Mikä tää on? Ei auta. Ha? Joo, napit on tossa, joo. Onks tää se easy muodo? Wow! Hei! Mikä on? Korjautuisko tää tällä? Okei, nyt se on taas. Johtuuko se tosta Takeshista? Se varmaan on joku, että se on... Ei, kun se on... Okei, okay, tää toimii normaalisti. Voi nyt herranjumala! Mitähän mä tälle teen? Aa.
Miten hidas voi olla? Totta, mäpä tallennan tähän vaikka. Saa tuohon. Tallensin hyvä. Huhhuh. Tää kävelee hitaammin kuin Jennifer. Jenny. Pääsiks tänne jo? Pitiks sen nähdä vielä jotain? Kaki ga kakateiru. Pitäisikö mun vaan koittaa käynnistää tää uudestaan? Kokeillaas. Game show, joo. Mikähän sille tuli? No. Shutdown. Sitten uudestaan täältä. Da-da-da-da-da-da-da-da. Ja kyllä. Ah niin, tästähän näkyy mukavasti nämä, milloin mä oon viimeksi pelannut. 2012 mä oon viimeksi tätä pelaillut, mutta se on tosiaan, se ei ole ensimmäinen kerta. Oh, no niin, nyt toimii taas. Uusin versio, kun mä kävin latailemaan asioita, niin oli 6.23. Kyllä, mä latasin sen kansion kanssa, kun tarvitsin sieltä. Niin ja tossa oli avain vieläkin. Eiku niin, se oli vissi, että nyt kun menee takaisin, niin Takeshi ei ole siellä enää. Sen ei pitäisi olla siellä enää. Jep, ja nyt se on jättänyt sinne avaimen, koska se on tymä. No niin, kyllä, siellä on kirjaston avain. Nyt osu paskat tuulettimeen. Woohoo! Kyllä. Hui! Hui, spooky! Huhuhuhui! Huhuhu! Tää on... No, tää on avain, mutta... Ja... se on jonkun huoneen avain, mä en osaa lukea, mä oon huono. Hui! Hui! Oh, ihanaa. Pitkästä aikaa. Niin ja tää, muistaakseni, tässä... Tää ei oikein oo hirveen hyvä liikkumaan tää oni tässä versiossa, kuten huomaatte, se tulee välillä. Miten sattuu perässä, no niin, mennään sinne silti. Vanhojen päivien kunniaksi. Nostalgiaa. Tostakin mulla oli... Se taisi olla 1.0, mitä mä pelasin silloin. Toi tuli joku kohtaus, missä Oni tuli just kaappiin perään ja... Sit se lagas tosi paljon, se peli. Jostain sitä vaan sen kaappiin tulokohan kohdalla. Ja se oli niin karseeta, että mä juoksin vaan toiselle puolelle huonetta ja huusin sieltä mikrofoni. Koska mä striimasin sitä silloin kanssa. Hei, älä tule! Miten mä pääsen susta eroon? Näin. Se on niin tyhmä, että se ei osaa tulla perään. Oi! Noni. Muistaakseni näissä vanhemmissa versioissa on myös se ei ole yhtä lailla randomisoitu toisen hyökkääminen niin kuin niissä uudemmissa, mutta se on. Se pelin tekijä on parannettanut aina peli peliltä. Ja se oli vissi, joo, niissä uudemmissahan se ei ole hiro sitä päähenkilöä, vaan se voi itse nimetä. Ja kaikkia muuta hienoa. Jos mä en pääse tähän kaappiin piiloon, niin... Vai onko se... Ei, nyt se on kestää kauemmin. Jes, nyt mä pääsen piiloon sinne. Juhu! Noni. Jee. Yeah.
eli niin. Jaa. Joo. En ole ihan valppaana nyt. Noniin. No ei sitten. Kylläpä se nyt vaikea. Taas maistuu veri suussa. Pitäisi varmaan syödä joku kurkkupastilli, että se desinfioituisi tuo viisauden hammas. Vihdoinkin minusta tulee viisas. En halua sinne. No, nyt kusin kaiken. En kussutkaan. Moni kusi kaiken puolestani. Jos mä teen näin. Menen tänne. Siellä ei ole kaappia, mutta... Nyt älä tuu niin nopeasti sieltä. No enää tulee nyt sieltä! Shush! Hush! Hushushu! Shewai! Hui! No niin, nyt oni. Et tule sieltä. Mene nyt. Anna nyt mun mennä sinne kaappiin. Okei. Okay. Nice. Ja nyt se tuleekin sitten aina, mistä sattuu. Oliko täällä mitään? Se mikä on tässä nyt jännää tällä kertaa pelata on, että silloin kun me ollaan ihan ekaa kertaa pelattu tätä, ja tosiaan ei ollut mitään käännöksiä tai vastaavaa, niin se oli tosiaan ennen kuin mä menin Japaniin, ennen kuin mä osasin sanoa Japani, niin kuin puhua Japania sanaakaan. Joten tää on nyt huomattavasti helpompaa! Pelata! Joo. Kuten sanoin, helpompaa pelata. Se tässä nyt on huono puoli, koska siitä on oikeesti se... 7 vuotta aikaa, kun me ollaan viimeksi pelattu tätä niin kun kunnon tykityksellä, niin vaikka tässä ei olekaan randomisoitu näitä tuloja, niin mä en muista, missä ne on. Me. Murr. Ja se ei vissiin tule toista kertaa enää yhdestä, tai siis jos se tulee yhdestä kohtaa kerran, niin se ei tule enää toisen kerran siitä, kai. Okei, ei tule enää. Täällä on jotain täällä alla. Tulitikkuja. Yes. Tässä versiossa ei ole muuten sitä pimeää huonetta, missä pitää mennä just jonkun pienen lampun varassa. Kiitos. En pidä semmoisista huoneista. Etenkin jos kyseessä on tällaiset grafiikat, niin no. Olisiko tää auki? Ei. Sitten näitä löytyy, sekään ei auke. Tää aukee. No niin, tulisiko? Oni. Ei tuu. Oni on liikaa, siksi tämä on kuumotta peli. Liikaa ja violetti. Ei ole täällä mitään. Mitäs täällä? Eiks täällä? Okei. Okay. Pitäis mun käydä kaikki kirjat läpi? Tuisko Sony vaikka tielle?
Ei saa tehdä kirjastohuoneita, missä on pelkkiä kirjahyllyjä. Ei. Ehkä se oppi se pelintekijä myöhemmin, että tää on pelaajan kannalta ihan tuskaa. Mikä on tämän pointti? Muuta kuin, että ne jää jumiin. No semmonen muistikuva, että täällä pitäisi kohdata yksi henkilö myöhemmin pelissä. Se voipi olla, että täällä ei siis nyt vielä ole yhtään mitään tehtävää. Vai niin? Ei aukee. Ai niin, tässä on vielä. Aivan. Tää oli se avain, mikä saatiin sieltä yhdestä huoneesta, jota en osaa lukea edelleenkään. Tänne voi tulla piiloon. Siellä on puurasia. Seinässä on jotain. Seinässä on kaveni kubomi, en tiedä mitä se tarkoittaa. Ei se mitään, vaikka et osaisikaan kirjoittaa järkevästi. Me olemme kaikki samassa veneessä. Sitten kun oppisi vielä puhumaan järkevästi, niin se olisi niinku... Puhun siis itsestäni, mutta siis tuota... Se olisi niinku plussaa. Ei mun pitää nyt tosta painaa, mä haluan tallentaa. Koska täällä on asia. Jotenkin tuntuu, että menee hirveen sutjetkaan tää peli nytten, vaikka ei oo mitään muistikuvaa mistään. Mitä joku paperin balanssi vissi otti? Noin, ja sit katsotaas täältä näin. Skiri-itemy. Kyllä, tämä. Aivan. Putsle. Tallennan. Olen heikko. Tallennan joka välissä. Mulla on 0 kultaa. Oot köyhä. No niin. Ja tota... Eiku niin, tässä versiossa ei oo mitään juttua seinällä. Kai, ehkä, ei. Tässä taitaa olla vaan tää piano. Ja joo, piano on siinä. 4, 5, 9. Mutta sitten tuota... Tämän muistin. Itse, joo, kyllä. Ovi avautui. Toi taitaa tulla joka versios, missä on piano. Et se ei oo vaan päästänyt irti se pelintekijä siitä, vaikka kaikki todellakin tietää, että se tulee sit. Mutta toisaalta jos on uusia pelaajia, niin eihän ne tiedä. Se on hauska yllätys! Nyt en mene heti. Se on kuitenkin siinä, jos mä menen heti. Kokeillaan. Mitä? Hirveätä kusetusta. mihin mä tallensin tähän näin? Joo, no eipä niitä. Joo. Siinä on piano. Hetkinen, tuolla toinenkin ovi. Aivan. Aivan. Juu. Minä ymmärrän, että se on siellä alhaalla, mutta se ei näy kunnolla. Miksi mä edes tulin tänne? Miksi mä edes yritän tulla tänne taas, kun ei se... Ei! Älä! Mä painoin vahingossa. Kuku. No niin, uudestaan kointiin. Mennään vaan huoneesta toiseen, niin kauan kunnes se lähtee. Ei! Mä oon tyhmä. Joo. Noin. Mä olin lähes pakoon nyt. Hei, mä pakokelen tätä kans. Täällä. Eiku hetkinen, mikä? Eikö tossa pitäisi olla ovi? Eiku mikä se on? Mitä varten sinä olet? Mikä on sinun tehtäväsi tässä maailmassa? Näin ja...
on ihan silleen, siellä se tulee! Pitää varmaan kiertää joo. Ei! Oh, safe! Älä nyt tuu! Oh. Noniin, olet vähän huono tässä jahtauksessa, tiesitkö? Ah, pitääks taas? Voisko mennä jo pois? Luts. Tuuppa tänne, hyvä. Hei. Ah, jes, viimeinkin. Mikä versio? Eikö hetkinen, se on vissiin vitosesta ylöspäin. Missä siinä saa, jos nimeää Hiroshin tietyn nimeseksi, niin siihen saa tota sen kellon. Näyttämään, että kuinka monta sekuntia pitää juosta karkuun, että se lähtee pois kintereiltä. Ja mulla oli tässä nyt, ei mitään skillejä, no ei silloin mitään skillejä, se on ihan avuton tyyppi. B. Mistä mä löysin tätä toisen puolen? Pitää mennä sinne alas tutkimaan, koska mä en muista. Siis oikeestihan toikaan ei vaihdu toi vastaus ikinä. Mä pystyisin vaan mennä nettiin katsomaan, että mikä se on ollut. Mutta en mä halua. Lataa nyt ihan kunnolla. Ei aukee. Ei aukee sekään. Mä kai uudistan siellä kirjastossa. Mä en kyllä usko, että siellä on se. Mikä sen punahiuksen tyypin nimi oli? Kato. Just tää. Hiroshi. Oliko se Takeru? Mikä? Mä en osaa lukea nimittäin, mutta kyllä se varmaan chattikohtaisin sanoo. Pitsi tattanaka, Hiroshi, olit kunnossa. Olen. Takeshi on blondi. Omae ga itta ato sugu. Obake ga oku no. Louka. Louka kara osoitte kitanda. Kai siinä lukee niin. No kuitenkin. Heti kun mä menin pois paikalta, niin sinne tuli sieltä käytävältä hyökkäs. Hirviö! Ja se, joka massiakin nimi ei ole oikein, että Nova Takeshi. Okei, ja Takeshi huusi. Kuulithan sä sen? Ja kikuena kattona. En kuullut sitä. Soka. Sano toki odotatsi vaan. Omae o oitenikö jo tostanda. Me lähdettiin karkuun ilman sua. Sumo näin. Sori. Joo, onko toi Genkan? No kuitenkin se pääovi tuolta on lukossa. Tai se on, sitä ei saa enää auki. Kotonaissa. Mikä oli? No ihan sama. Aha, mulle toivotettiin. Ei perhana! Tänään on mun nimipäivä! Kiitos! Kiitos, Akiko. Sain Linessä viestin juuri. Minulla on nimipäivä. Mä olin ihan unohtanut. Ah, kyllä, kiitos, Takara. Yes. Mutta joo. Mikä tämän talon ongelma on? Mikään ei... Puhelimet ei toimi ja mikään ei aukee. Ovet eikä ikkunat. Me olemme loukussa täällä. Minä etsin täältä asioita vielä. Mitä? Huutomerkki. Olen varovainen. Kiitos nimipäivä onnetteluista. Jee, voi vitsi, mulla ei ole kakkuukaan tai mitään. Miten mä juhlistan mun nimipäivää, muutko tällä hienona striiminä? Onpa hienoa. Kun on kitsan ritsiäiset. Hetken, jos sanoit, että se kokeilee vielä etsiä täältä huoneen perältä jotain, niin onko tänne tullut nyt jotain vai? Voi vitsi. Sitten mannapuurot taas. Ei vitsi joo. Tein kyllä eilenkin mannapuuroa, tai no vispipuuroa, puolukkapuuroa. Mutta sitten on kyllä niin myöhä, että mä voin vispata sitä. No voi! Kaikki. Tän striimin takia mä en voi käyttää sähkövatkainta. Kamalaa.
tarvisin oikeasti kaikki keittiövälineet sellaisena, että ne ei, niistä ei lähde yhtään mitään ääntä, kun mä tykkään tehdä ruokaa keskellä yötäkin, niin... Niin, tai sit mun pitää vaan muuttaa semmosen älyttömän kalliisen taloon, missä on maailman paras äänieristys, semmonen, missä voi murhata ihmisilmät, että kukaan huomaa. Niin, voisin tallentaa. Niin. Säästyis naapurit sitten kaikelta paskalta. Niin joo, mun piti käydä siellä alakerras, kun mä en oo käynyt siellä Tässä ei oo mitään. Täällä olisi joku boksi vissiin. Tää vastata myöhemmin tuohon. Olikohan täällä jotain semmoista, mikä oli tosi vaikea huomata? Vai oliko se vaan toi sänky? Mulla on jotenkin semmoinen muistikuva, että me oltaisiin joskus ollut jumissa tässä huoneessa. Mut se voi myös olla, että se oli just tuo lattiajuttu ja joku ei vaan osannut katsoa sitä sängyn alustaa. Mennään alakertaan. Siellä on kuitenkin huoneita jäljellä. Tallennan tuohon, koska olen pelkuri. Itse asiassa onks joku näistä huoneista sitten auennut? Etteipä tuo huone olisi ollut jopa sellainen, että se aukeaa vasta, kun sieltä hyökkää oni. Jos sen olisi maton kulman alla jotain, ohisko? Kokeillaan. Mä itekin muistelisin, että se oli just joku semmonen, että voi vitsi, kun ei huomattu alun perin kattoa. Tai sit se on ollut yli just joku 5.0. 1.0 se ei ole ollut, koska se on aika suorasukainen. Muistaakseni suorasukainen peli. Kuitenkin siis se on sellainen, että siinä ei kauan nokka tuhissu, kun se pelasi läpi. Kävinkö tässä äsken? Muistot hämärtyvät. Kävinkö me tutkii tuota ylempää huonetta sen tarkemmin? Niinku näitä kaappeja täällä. Takesin huoneessa ei pitäisi olla yhtään mitään muuta. Mutta katonpa nyt kuitenkin. Siinä on vaan se, että mistä kulmasta se pitäisi katsoa sit, jos se katsoo. Täälläkään ei oo mitään. Mennään käymään alhaalla. Siellä on se... Niin, tuolla ylhäälläkään me ei ole käyty. Kirjastossa ei oo mitään alun jälkeen. Se on aina tuossa kunnossa. Tää on... hei! Vau! Wow. Täällä on... okei. Siinä on säilö. Just se säilö. Mikä koodi tohon tuli? Onks tuo se pianohuoneen koodi? Kyllä, siinä on lasia. Siinä on vissiin pianohuoneen koodi, tulee siihen niin. Ja sitten mikä siellä ylhäällä oli, niin siihen tulee jotain ihme palasia, mitä en tiedä, mistä ne saa tai muista. Oliko se tämä versio, missä vessaskylpyhuoneessa oli? Siinä on kiinni tuo. Missä se vessais oli? Herra Jumala. Niin joo. Aivan. Tässä on tällainen vessa, joo. Siellä oli se joku mustavetinen akanai. Tänne vissiin kuolee, jos... Hei. Tänne kuolee, jos rämpyttää liian monta kertaa, muistaakseni kyllä. Ups. No, ei se mitään. Näin. Siihenkin pitää vissiin olla joku avain. Mennään sitten ylös. Tänne. Ei! No! Ai, eikö se tulekaa ketään? Hetkinen, onko se 5.0? Joo, se on eri peli, mistä nää tulee. Miksi täällä ei oo mitään? Hei! Blups! Jätetään noi auki. Jos sieltä vaikka haluaisi tullakin joku vai hetkinen, onko tässä sitten...
kaksi eri. Kaikki on kiinni. Tässäkään ei. Ei muistaakseni ole mitään muuta. Tutkitaan siis lisää. Ja tuonne ei pääse minnekään. Tuolla mä kävin ja kirjastossa ei ole mitään tuon lisäksi. Missä mä en oo käynyt? Se on varmaan se maton reunus sitten. Veikkaisin. Kävinkö mä tuolla ihan ylhäällä? Ei. Tämmönen ketsuppiääni. Olisiko sitten tää ollut? Ei. Ha! Miks täällä? Kaikki läpi. Jos se on siellä kirjastossa, niin mä kuolen. Siis niinku se toinen kirjasto, se ylempi kirjasto, koska... Ei jaksaisi selata sitä läpi. Ja tääkin on... Tuohon vissiin tuli just joku kaksi esinettä, mitkä siihen pistettiin. Yksi se oli vissiin siinä vitosessa, missä tuota piti jotain ruuvimeisselillä ottaa joku oven kahvatyyli irti ja näin poispäin. Niin taisi olla joo. Miksi mä muistan nää näin hyvin? Aukesko joku ovi, kun se näkee? Niin, en tiedä. Ei se muistaakseni, siitä ei avaudu mikään, mutta todellakin en voi ehkä sanoa noin, koska en ole pelannut tätä tarpeeksi lähiaikoina. Katon nyt nää vielä läpi. Miten voi olla? Semmoiset. Onks tuolla ylhäällä sitten mitä, jos menee tonne ylös ja perälle näin? Tässä pelissä sentään pitäisi olla, että se kimmeltää, jos siellä on joku esine. Täällä ei ole yhtään mitään. Ja on näreet. Mun sitten vaan yrittää... Katsotaanpas. Hetkinen! Pitiks? Tää kenties... Oliks meillä takkaa missään? Mä unohdin, että mullahan on esineitäkin jo. Mä yritin äsken, olisiko se pitänyt polttaa tyyliin se joku juttu, mutta en usko, että pitää käyttää tähän. Joo. Eikä en usko, että tuotakaan tuohon laitetaan. Ei laitetakaan. Missähän se oli se asia, mihin käytetään puulaatikko? Tai pitikö se polttaa tyyliin? Mutta kun tää ei anna valita näitä mitenkään erityisemmin. Tai tässä ei oo sit semmoista niinku... Hei. Lasiovinen. Okei. Okay. Takkahuoneen lasiovinen, eli sinne ei vielä pääse. Kai, ehkä. Se on kuitenkin auennut tässä pööpöillessä. Mitähän tässä on tapahtunut? Ei oikeastaan mitään ihmeellistä. Kai. Käydäänpä katsomassa. Tai mä käyn vielä kurkkaa sitä tänään. Näin. Siika taas. Käydään kaikki... Kokeillaan uudestaan. Ei aukee. Joo. Käydään nää läpi. Eip. Onks pöydissä mitään? Menny. Noin. Telkkarissa ei oo mitään. Ei oo tossa mitään. Tässä nää maton reunat uudelleen. Ei. Ah.
Pitäis mä käydä kirjastossa taas katsella? Ei, mä usko, että siellä on mitään, mutta... Ei... Ha. Teet tästä pelistä helpompi pelin tekijä. Varmasti päivittää jotain ikivanhaa versio. Hmm. Musta edelleen tuntuu, että tässä on vaan joku juttu, että... Joku semmonen juttu just, että... Ai niin joo, voi vitsi. Olis pitänyt muistaa. Joku ihan älytön asia. Pakko, mihin se rasia tuli? Puinen rasia. Pitääkö se käydä uudestaan siellä vessassa? Oliko siellä niinku se, missä oli se niinku ihan pönttö ja näin, niin oliko siellä sitten mitään, mutta tai ei pysty liikuttaa, sillä ei tapahdu mitään. Kaapissa nyt tuskin mitään on, kun se on, se on aikaa sitten käytetty. Nämä ei toimineet. Mhm. Nope. Muistan, että jossain pelissä oli, että joku piti polttaa, mutta... Niin kuin joku asia, mikä oli niin kuin omassa kädessä. Onko se edes Aoni ollut vai mikähän se on ollut? Alan epäillä itseäni. Pitääkö tätä käydä kokeilees? Wow! Se ei aukee. Ihan totta. Käydään uudestaan täällä. Kokeillaan tikkua tänne. Jos se ei vaikka näe. Olen ihan avuton. Totta, Varmaan tälläkin nykyään, tai siis jos on olemassa joku Aoni Wikikin, niin kyllähän tälläkin on olemassa walkthrough jossain varmaan tekstimuodossa, mutta ei, en luovuta vielä. Menen vain ympäriinsä. Oh, no niin, kiva, kiitos. Olisit heti kertonut, että se on auennut sillä välin, kun olin poissa. Siellähän se, juuri miten muistinkin. Musta vesi ja siellä alla on jotain. Tää on jonkun makuuhuoneen avain. No niin. Onko se nyt? Siellä ylhäällä kenties? Vaiko toi alakerran huone? Tää se ei oo täällä, meni vissiin kellariovi. Mä kokeilen tämän. Ei, se ei ollut se. No se olisi varmaan joku vasitsu muutenkin. Suikka, mutta tää on ihan pappu mode nyt, kun mä osaan lukea näitä. Ei lasketa. Mikä peli se oli? Se oli joku sairaalapeli. Mä pelottaa toi. Sairaalapeli. Missä oli siinä oli koulu ja sairaala ja vissi kaikkea. Mä muistan, että siinä piti jotain luita kerätä ja me oltiin ihan... Me pyörittiin Googles koko se ilta silleen, mikä luu tää on, mikä luu tää on, mikä kansi tää on, mikä... Se oli kamalaa. No niin, siinä. Yes, ahaa, ihanaa. Ja moi. Mika. Hii! Hiroshi-kun! Miten tattanta ne? Olit kunnossa. Oo! Upake ga ita wa? Watashi ga mitä noi ovat tässä? No siellä oli mörkö. Se oli ihan mustikan näköinen. Ja se oli iso. Joo. No ja totta. Minä näin sen. Muutkin näki. Joo, kyllä minä ymmärrän. Ja ennen kuin huomasinkaan, niin olin täällä ja muut olivat menneet jonnekin ihan minne sattuu. No puhukaa mä ihan outoja. Ei mitään outoa siinä sun puheessa. Siinä ei ole mitään outoa. Okei. Mikä tää oli? Nyt mä unohdin sen nimi jo. Takuro. Takuro! Ai onko sekin käännetty nyt? Voi vitsi, vois pelata sitäkin joskus vanhojen päivien kunniaksi. Onko se pelannut sitä enkkuversiota sitten vai? Joo, tolle ei voi puhua enää. Pitää varmaan mennä sanoa.
Taadada, just sille tyypille. Miten mulla näin huono nimi muisti? Mä katsoin just chatista silleen, että okei, se oli Takuro. Ja sit mä jo unohdin, mikä se oli. Tulisko? Oi saa, mä arvasin. Mä tiesin. Mä vaan muistelin väärää ovea. Et mä en oo täällä. Mie en ole täällä. Mä olisin voinut tallentaa kyllä äsken, mutta tota... Ehkä mä selviin tästä. En selvii. Selviin. Tää on vissiin just semmonen, että pitäis ehkä ehtiä, no niin. Pöpöile siinä, pöpöile! Ah, jee. Tallensikö? Noin. Ai mä oon pelannut 1.5 tuntia. Vau, wow, siistii. Aivan suikka. Aivan. Jee! Siinä on takka, laitetaan sinne puurasia. Laittoiko sitä sinne? Ei. Ah, aina. Okei, tälleen näin. Okei, se laittoi sinne tulta ja sitten laitetaan sinne tuonne puurasia. Ja sieltä tuli... onks toi rooka vai tska? Musta tuntuu, että toi on rooka. Niin kuin halli ava, eikö siis käytävän avain, mutta tota... Pitäisi opiskella lisää. Avain kuitenkin. Itse asiassa... No ei siinä lue kyllä mitään muuta. Pitääkö mun mennä sanoa sille Mikalle? Mika! Vai se ei kaipaa muuta kuin sen pojan perään? Oletko kenties ihastunut? Älä ota häntä, ota minut. Olen komeampi. Ja viisaampi. Olisiko tää? Ei. Toi on varmaan tsikko. Uiii! Ah, joo, tässä. Ei. Tiukku, mulla on se! Tiukku, mulla on se siellä samassa kansiossa, mulla on just se versio siellä! Ja mä nauroin sille tänään! Mitä sä muistat sen? Mä en itekään muistanut vasta kuin tänään, kun katsoin sitä kansiota. Joo, mä ajattelin, mä voisin ihan illan lopuksi näyttää sen. Siinä ei kauan mene. Niin. Se on mulla olemassa. Missä mä olin ees? Kyllä mulla on ollut villi nuoruus. On Sauli puolivallata. Ah, täällä oli. Oh, yeah. Taisi olla. Kyllä, juuri tämä. Du. Nyt mennään katsoa sitä pianoa. Onks tää auki vielä? Hei, unohdin mainostaa tuossa tauon aikana. Et jos täällä on joku henkilö, joka katsoo tätä, ei ole katsonut niin kuin ihan alusta lähtien, niin jos te huomaatte mun tuon streamin dessun, missä mä olin, mihin mä olin menossa? Ah, niin pian se. Niin, mun tuolla streamin dessussa on linkki. Siellä on Google Docs-linkki, ei kun Forms, ja siellä on lista kaikista peleistä, jotka on tällä hetkellä semmoisessa kondiksessa mulla, että niitä pystyy nauhoittamaan tai striimaamaan tai mitä vaan. Niin tota, näette. Siitä voitte sitten katsella, millaisia pelejä omistan. Ja siellä voi myös niin kun äänestää tai siis niin kun silleen merkitä niitä omia ja lähettää omia suosikkeja tai kiinnostuksen kohteita ja lähettää mulle. Ja mä sitten sitä kautta näen vähän, että millaisesta kontentista ihmiset ovat kiinnostuneet. Eli jos te haluatte nähdä, millainen kirjasto mulla nyt tällä hetkellä on, niin sieltä vaan. Ja pelejä saa ehdottaa. Siellä on kyllä sillekin tuota oma paikkansa. Vaikka en tietenkään voi luvata mitään, että ostaisin jotain 50 pelejä yhtä striimiä varten tai muuta, mutta silleen, että jos on jotain ilmaispelejä tai jotain halpaa, niin voi sitten katsoa. Elikkäs, mä paavan sprintin tästä näin, koska en jaksa
en jaksa tuota käydä uudestaan ja uudestaan täällä. Noin, nyt olen ottanut siitä print screenin. 24 at Garfield-kartilla. Wow, hyvä, kiitos. Voi Jeesus. Se on hyvä. Kyllä mä sitä varmaan pelaan joskus. Tota, mitä mä olin tekee se? Mä olin kat... Ei. Mä olin kattoo sitä. Elikkä. Mä voisin piirtää tuohon noin. Eli... Eli tuo on flipattuna, eli onks toi nyt kuton... Ei, mitä? Ei, kummin päin se aina oltiin flipattu? Oliko se niinku vaakasuunnassa vai pystysuunnassa? No toi viitonen on kuitenkin... Onks 2 vai 5? What? Mä veikkaan kyllä, että se on 2, mutta tota... Joo. Tää se... Koska pelaat? No tota, en tiedä. Lokakuussa nyt en tämän jälkeen pelaa mitään muuta, mutta... Mä meinannut, että mä tekisin sitä niinku... Mä en striimais välttämättä sitä Garfield-kartia, vaan mä tekisin siitä niinku ihan semmoisen, että mä pelaan sitä yksin. Mutta kattoo nyt, mä uskon, että se on mukavampaa striimissä, koska... Siinä ei ensinnäkään ole monin peliä siinä pelissä. Ihan oikeesti. Se on niinku... Se on niinku Mario Kartin monin peli. Mutta paskempi. Laatukontentit. Toi on 9. Sitten on, toi on 4 varmaan, ja sitten toi on käännetty ylös alasin, eli se on joko 6 tai 5. No. Mä nyt käyn kattoo sen. No, mene nyt. Mene, noin. Peppi Pitkätossu, sitä mä haluan. Peppi Pitkätossukin on kyllä semmonen legenda meidän kaveripiirissä. Siinä on hauskoja ääniä. Itse asiassa siinä on yksi Peppi Pitkätossu siinä listassa, mutta mulla on niitä 2. Mutta ne molemmat on semmosia, tiedätkö, lasten minipelikokoelmia, että ne kyllä menee yhden striimin aikana ihan niin, että hujahtaa. Hetkinen, mihin mä olin edes menossa? Mä olin... Missä se oli se? Se oli siellä... keittiössä, joo. Ja Star Sign Legacy kanssa. Multa puuttuu yksi ainoa peli. Se on se ihan ensimmäinen romppu. Kaikki muut mulla on. Ja tota... Mutta mä uskon, että siis koska sitä peliä oikeasti löytyy joka paikasta kirpparilta, niin mä vaan odotan, että mä löydän sen ensimmäisen ja se on sitten siinä. Huhhuh. Star Stable Online. Kuulostaa aika kohtalokkaalta. Hetkinen, mitä mä olin? Miten mä olin? 6, 4, 9. Eiku mitä? 6, 4, 9. Onks toi 2? Ei ollut oikein. Kuka näistä 5? No niin, hyvä. Toi on lukemisen kansi toi eka. Mutta kuitenkin, se on kuitenkin avain. Se on tärkeintä. Eli onks täällä joku toinen kirjasto? Kenties. Olisiko se nyt se, mikä oli siellä japanilaisen huoneen luona? Mä en muista yhtään mitään muita lukittuja huoneita tässä kyllä nyt. Tätä mietin täällä. Joo, hetkinen, oliko se kirjoittamisen? Joo, mutta tämä se oli kuitenkin. Joo, ei lukemisen. Huijas. Jää. Kohta tulee mun lempikohta. Niin joo. Täällä on nappi pöydän alla. Painatko? Kyllä, painan. Joo, Star Sign on kyllä... Me pelattiin... Oliks 3, mitä me pelattiin Miitissä joskus, niin se... Siitä tuli kyllä päivän naurut. Yeah! Nyt kaikki korvat hörölle ja silmät auki. Kyllä, kellarin avain löytyi. Oho! Mites nyt näin? Nyt tuijotetaan silmiin. Syvälle silmiin. Katsokaa sitä. Se on kaunis. Kiitos. Pah! Sinne meni. Oho, painoin jostain.
Nyt mä siirsin mun pop-filterin, mä en tiedä, että mikä se oli se mun turva-alue tätä mun mikrofonia varten! Tätä en muistanut. No, nyt tiedämme. Hän... pitäisikö mun vaan vetää tätä samaa rumpaa tällä hetkellä? Mä sain kellariavaimen ja se kellari oli siellä yhdessä paikassa jo. Minä tiedän, minä muistan ja minä pakenen. En sitten pakene. Tämä on noloa. Ai. Noniin. Miks mä edes tuun tänne ylös aina? Voisitteko jättää minut rauhaan? Ei! Noin, hyvä. Olisiko nyt? Saitko tarpeekses? Et. En mene kaappiin, kun sä et kuitenkaan osaa olla siellä. Noin, hyvä. Lähde. Häh! Please, one guy. Yes. Okei. Okay. Pitääks tässä vaiheessa käydä puhuus Mikalle? Oh! Hän ei ole siellä. Olisiko ne on vissiin kaikki siellä kellarissa sitten, olisiko? Wait, mut miten ne on siellä, jos mulla on avain? Mystery. Kyllä. Yeah! Jos mä en tietäis mitä täällä on, niin mä olisin varmaan ihan kuset housuissa. Ihan niinku... suoraan sanottuna. Mä en muista tällaista huonetta, wow. Täällä on... avain, joo. En osaa lukea muuta kuin avaimen. Just elvistelin sillä, että nyt tää peli on paljon helpompi, kun mä osaan lukea japania, ja sitten mä en osaa niitä avainsanoja lukea. Hyvä. Innoittavaa, kun... Oh. Oh. Sehän meni vikkelää. Hyi, naapuri, kaki... Akana, siis siinä tuli, ihan niin kuin sinulla olisi tullut teksti, että se käytti jonkun avaimen, mutta sitten se ei kuitenkaan aukea, okei? Okay? Ah, niin joo, sitten mennä toista kautta, aivan. Ah, yes, Hiroshi! Minna! Kyllä, kaikki ovat siellä. Aa, jee, kaikki olivat turvassa. Yes. Ei nyt ole aika rauhoittua, rentoutua. Meidän pitää miettiä, miten päästään ulos täältä. Nakamoto ai jotain. Takesto, Mika, daibu, he, so, to, dori, buru, sta, jo, datta, he, mikä sä nyt tappeli? Kai. Hiroshi! Mä sähän näit sen hirviön, joo. Kyllä. Mikä se on? Tiedätkö yhtään? Sun pitäisi tietää kaikki. Miksi sä kutsut mua? Jotain jaroa. Onks toi joku noomis? Mitä? Ja sama. Ai niinku taga, ore ga yonda honni wa, anna ikimono wa. Nottei nakattana. Tuosta hirviöstä ei ole kirjoitettu missään kirjassa, mitenkään on lukenut. Ainoa. Lialuto. Halloween. Jotain. Mitä teki? Haluan kääntää tän. Se ei ole nähnyt mitään tollaista niin kuin... livenä niin jonkun ihme Halloween-leffa spesiaalin jälkeen, jonka se näki joskus 12-vuotiaana tai jotain muuta vastaavaa. Mitä? Ksottanen on jotain. Mikähän se oli?
Mitä? Mä rupesin vaan tuijottaa jotain mustaa silleen. Joo, mutta ei tää tästä parane. Me ollaan vielä, vaikka ollaankin tällä jengissä, niin me ollaan vielä silti lukossa täällä lukkojen takana. Ja... ja se hirviö tulee meidän perseeseen kiinni. Tai jahtaa meidän perseitä. Sen verran ymmärsin. Ei saa niin negatiivisesti ajatella Takeshi. Mä en muistanut, että Takeshi... Tai itse asiassa... Tää on varmaan joku Lost in Translation juttu. Ei, mulla ei ole mitään muistikuvaa, että enkkukäännöksessä Takeshi olisi puhunut noin rumasti. Mutta siis puhuu tosi... Tosi karusti. Olisiko se just... Itse asiassa just chatissa just kysyi, että onko kattanut aina Aoni minisarja. Joo, kyllä mä katsoin. Ja mä itse asiassa mietinkin siinä, että miksi Takeshilla oli... Siellä oli semmoiset jankivaatteet, tai just se näytti kovikselta, mutta se pelkäsi hirveästi. Mutta onko se sitten tää se syy? Et mä en oo yksinkertaisesti vaan tiennyt, että se on ollut semmoinen hahmo. Että se esittää kovaa, mutta se on kova. Tai siis just niinku toinen koviksista. Se on puhunut englanniksi liian neutraalisti tai jotain muuta. Mutta kuitenkin. Joo, että kunhan ihmiset huomaa, että me ollaan kaikki kadonnut, niin varmasti niin kuin perheet ja opettajat alkaa meitä etsimään. Ja kyllä ne varmasti kertoo poliisillekin, että me ollaan kadottu. Me vaan tultiin tänne ihan muuten vaan. Ja ihan kertomatta kenellekään. Ja kukaan varmasti ei tiedä, että me ollaan sitten just täällä. Sanon tuollaista, höpötät siinä. Tämä on meidän loppumme. Me tuohon. Vitsin japani, ei tuollaisia sanajärjestyksiä. Oretachi ano pakemon. Obakeni. Pakemon on jäne. Me. Se hirviö tappaa meidät yksitellen. Oreka obakenara sosyrio. Jos mä olisin hirviö, niin mä tekisin niin. Mika! Sinut tapetaan varmasti ensimmäisenä. Kiitos, Takeshi. Koska sulla on hitaimmat jalat, tai siis sulla on heikoimmat jalat. Jos mä olisin hirviö, niin mä tekisin niin. Kiitos, Takeshi. Voisitko lopettaa, Takeshi? Please. Tästä tulee ihan paniikki. Meidän pitää nyt miettiä, että miten me päästään pois täältä. Just tälleen. Näin pääset pois maailmasta. Tässä on Takeshin tuskan huuto. Ihanat silmät, sen pupillit suureni, tuo Aonin siis. Wow. Calm your tits. Miten mä pääsen pakoon täältä? Oh. Ai. Saisiko se täällä? Ei, älä mene sinne! Pitääks mun katsoa nyt uudestaan se koko juttu? Missä mä tallensin? Tossa. No ei, eipä sinne kauan mene. Ei tarvi lakata puheitten kanssa. Joo, te olette siellä kaikki. Joo, hyvä. Minna, olette siellä. Joo. Joo, Takeshi on kusipää. Takeshi! Kyllä. Rialuto. Lykkikö ne Rialuto? Mitä? Kuitenkin. Mä sitten jälkikäteen kattelen taas näitä tekstejä ja on silleen... Tää on ihan päivänselvää, että tossa luki tolleen. Miksi mä en osannut lukea sitä? Sitä aina on välillä. Se alkaa lukea novelleita jotain. Novelleja, romaaneita jotain. No novellikkikö? Kyllä. Pitää löytää. Nam. Why? Mennään tänne. Wow! Mä en muista, oliko muissa peleissä sitä, että se joskus vaihe tulee ihan eri suunnasta. Ettu! Noniin, that it. En haluaisi olla nyt
En haluaisi kustaa kaikkea nyt tässä vaiheessa peliä, kun pitää aina mennä uudestaan tää sama kohta. Kun ei tossa voi tallentaakaan tuossa välillä. Totta, tallennetaan ihan tuohon noin. Noin, hyvä. Yes. Kyllä mitään tapaa skipata. Kai tässä joku nappi on, mutta mä en vaan tiedä mikä se on, enkä jaksa etsiä. Hoho. Mut ei tässä muistaakseni hirveän pitkään enää oo pelattavaa. Tää on suht lyhyt. Vitoseen on tehty sitten paljon enemmän kontenttia. Mä en sitten tiedä, onko kutonen vaan paranneltu versio, että siitä on tyyliin pukeja korjattu tai vastaavaa, vai onko siihenkin tuotu sitten lisää tarinaa. Tai jotain ekstroja. Se voi olla. Mistähän tämä tyyppi on saanut nämä kuvat? Tässä tietenkin oli siinä readme-filessä, mitä kukaan ei koskaan lue tiedostossa. Niin siinä oli linkkejä niin kun lähteisiin niin kun ääniefektit ja kuvat ja näin poispäin. Niin voisi joskus ihan huviksi käydä katsoa, että löytyisikö näitä kuvia, mitä se on käyttänyt. Se olisi mitään aika hauskaa. Paitsi mä uskon kyllä, että vaikka ne olisikin alun perin löytynyt, niin kukaan ei varmaan enää halua käyttää niitä, kun ne on niin tunnettuja näistä yhteyksistä. Munkin pitää mennä lenkille kyllä tämän striimin jälkeen. Moi! Hyvä minä. Yes. Löytyisikö vaikka... Onks se Takuro? Nyt mä unohdin sen nimen taas. Olisiko sen kurkus tullut vaikka joku avain, jos olisi vaikka niellyt jonkun avaimen silleen hähähähä, minäpäs pilaan teidän elämänne, että pääse ulos täältä. Mä katsoo sen ruumista. Rib! Ei yhtään verta. Niin on siivo. Ja näin. Tässä on kyllä tuo ongelmana, että... Mut jos mä teen näin, niin en mä silti pääse tonne... Mitä? What to do? Oh. Vai onko se vaan niinku, että noi? Koska tää on tänne, joo. Hui, pelottavaa. Tuolit resetoituivat. Spoopi. Yeah! Yes! Ja joo, tossa on selja avain. Aivan, joo. Kyllä. Mites te sinne jouduitte? Joku niin, ne meni sinne ite vissiin. Sitten on silleen, ei me tulla ulos täältä. Kyllä. Jos me ollaan täällä, niin täällä on turvallista. Jos me ollaan täällä häkin puolella. Täällä me odotellaan, että joku tulee pelastamaan. Niin. Ei tiedetä, tuleeko kukaan, mutta täällä me odotellaan. Se on parasta. Sorega besto. Okei. Jääkää sinne. Olkaa hyvä. Ei oo mua ongelma. Onks tää piilopaikka vai? Nähtävästi joo. Oliks Siellä ei ole vieläkään... Oi! Yeah. Paras paikka. Best place. Ihana tähti taivas. Menkö yksin vai menkö kutsumaan muut? Ei, kyllä me... Eikö tässä ollut joku... Itse asiassa mä tallensin äsken, niin mennään yksin. Mä haluan katsoa. Hutmerkki! Nam. Nam. Continue. Miksi mä jäin taas lagaamaan ihan en tiedä miksi. Mun aivoissa on jotain vikaa. Ehkä mä oon vaan nälkäinen tai jotain. Mä vaan jään tuijottaa tyhjyyteen. Huolestuttavaa. Kyllä mennään kutsumaan muut. No niin. Tallennan taas. Äiti pelottaa! Hetkinen, mut missä se on se... Eiku, eikö se on vielä mitä?
On toka jo Hiroshi. Kyllä. Ja aivan, olen ihan tosissani. Täällä on uloskäynti. Niin se ei lopukaan vielä tähän. Aivan. Tässä on vielä paljon asioita, joita emme ole vielä nähneet. Esim. Tää. Oh shit. Come on! Takashi, wow! Oh shit. Miksi mä ees tein toilleen, kun mä olisin voinut mennä tonne? No. Anyway. Ja tota, näin. Ja miten? Aivan, totta. Tämän takia tämä oli tässä. Aivan juuri niin, kyllä. Et tuu siitä välistä, hei. Epäreilu on tollainen. Mä oon huono käyttämään näppäimistöä. Ei saa skippailla. Ei noin. Anna mun tallentaa. Onks toi kiltti? Hei. Miltä susta tuntuu? Oh. Mitä susta tuntuisi, jos sä itseäsi jahtailisit? Sitten täällä oli muistaakseni... Olisiko se ollut tää huone? Mihin piti mennä seuraavaksi? Ei. Mihin mun pitää mennä seuraavaksi? Vai pitäisikö mennä katsoa Takeshia tai jotain? Missä huoneessa mä en oo vielä käy? Siellä ylhäällä, mut... Niin, tota... Mikä oli sen virkasen... Haa, mistä ne löytyy ne asiat sinne? Mika, auta! Siellä mä oon käynyt, joo. Tuolla ei ollut mitään. Mä katson, onks mulla joku tavara. Ei oo yhtään mitään. Mikä toi ääni oli? Yeah. Täältä mä taisin tulla, joo. Käydään katsoa Takeshi ihan huvikseen ja sit etsitään Mika. Missä muualla täällä edes oli huoneita? Nyt alkaa pikkuhiljaa hämärtyä. Hämärtyä muistot. Tässä ei ollut mitään kamaa. Pitää tietenkin katsoa. No niin, siellä just näin. Aivan, joo. Okei, okay, tuo, juuri tuo. En osannut yhtään lukea. Onneksi on kuva. Onks täällä mitään? Ei niitä pystyis painaa. Okei, okay, uskon, että ei sitten ole mitään ihmeempää. Kai mä tullisin. Onks Mika täällä? Eiku hetki, ei. Ei ole. Voi hohtaako siellä joku? Hei. Okei. Aina mä jostain syystä kuvittelen välillä, että tota ove ei tarvi painaa niinku napilla, kun siitä menee läpi. Ja sitten mä vaan yritän painaa eteenpäin. Ja sitten mä silleen, miksi tää pysähtyy? Kamalaa. Miksi tää pysähtyy? Aivan makuuhuone. Mennään makuuhuoneeseen. Ei mennä sinne. Ei men... Missä se oli? Oliko se tää? Ei. Eiku tää se on, tää. Ai niin joo. Niin joo! Aivan! Niin joo tää. Niin joo. Niin. Pum pum. Pum pum. Mitä? Oi perhana! Eiku se on vaan... Hiroshi! Ore da jo ore. Se olen minä. Pudududududu! En osaa lukea! Nimi? Nande? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Hiroshi. No, onks toi nomi sojalo? Hiroshi. Luulitko, että sä kuolet? Ei, kun luulitko, että mä kuolin? Sinä tuo muotta käy, Konorega. Luuliko sä, että minä kuolisin? Kuta patta. Muuta keskyn, varaisin joo. Sokka. Kyoa, Oreno. Tänään on minun... Nimipäivä! Kaikki oli vain unta.
Viitottais muakin. Oh, älä tuu. Älä tuu, ei paukuta. Ei ku voi! Mä... Voi, ei! Legenda tulee nyt. En malta odottaa. Siinä käyty salilla. Tota, mihin tätä pääs pakoon? Tästä mun olisi pitänyt tehdä kossi. Ei tuu kesää. Ei tuu kesää. Jeesus, se on iso. Ei tuu kesää. Upsi, sitä keikkaa ei mun tänne pitänyt tulla. Ohjas. Me pois. Kuinka silloin kestää? Hei, please! Ei, mä... ei tänne. Noniin. Vittu... Haa? Kuinka kauan tätä pitää kestää? Joo. Pum. Pum. Toki mä voisin koittaa mennä tota... Hei, jos mä menen... Koska ilmeisesti siinä on kuitenkin se aika. Mikä merkitsee, eikä se, että kuinka monesti tota... sä kuljet ovesta läpi, niin jos mä vaan menen tonne pyörimään tonne ylempään huoneeseen sen pöydän ympäri, tälleen. Moi. Onks kivaa? Tarkistellaan sitä tässä näin. Toi se varjo näyttää välillä skeittilaudalta. Kattokaa. Tai sitten tossa, en mä tiedä. Semmonen veriläntti. Nananananananana. Joo, ehkä se nyt on tota... Kokeillas. Tuu tänne. No älä sit tuu. Tuu nyt tänne. Mä haluan, että sä tuut. Koska, niin, just tän takia. Et nyt tuu. Nytkö mä oon jumis tässä? Tuu. Noin. Hyvä. Hyvä. Mä haisin pikkusen tulee tänne päin. Noin. Hyvä. Jes, kiitos. Nyt jää siihen vaikka jumiin. Hyvä. No, just noin. Yeah. Mitäs täältä? Sit Mikan luokse itkemään sen ruumiin. Kiitos, olet jättänyt tonne jotain. Mä vaan menen nettiin jotain muttereita sen sijaan heti ennen kuin katos ruumista. Ei kiinnosta Mika. Ai mä en vois painaa sitä. Ei kiinnostanut. Ja tää oli tulla ihan ylhäällä. Kohta tulee mun lempihuone. Lempihuoneeni saapuu. Yes. Woo. Oho. Mihin tuli mitä? En muista. Niin joo. Eikä tässä ollut sitä putslea. Okei, tässä voin luvata, että tässä menee ikuisuus. Tässä pitää saada kaikkiin tää valo syttymään. Mä oon todella huono näissä putsleissa. Ihan niinku järkyttävän huono. Ja tätä on tosi paha neuvoakin just sen takia, koska chatti tulee vähän jäljessä ja näin. No. Mä tiedän mitä tehdä. Tässä voi oikeesti mennä kauan, niin tota, mennät kaas. Mikä toi ääni oli? Nyt mä oon kuullut jotain harhoja. Hyi. Kamalaa. Noniin, nyt on paljon kivempi. Ah. Tämä pitäisi olla helppo. Tässä on vaan 4 kohtaa. Eikö tuo keskimmäinen ole vaan resetti? Muistaakseni kyllä, joo. No sehän meni hyvin. Paitsi sitä. Ei. Vai onko? Ei. Joo, se on vaan resetti. Okei.
Kokeillaan tätä. No niin. Hetkinen nyt. Kun mä en edes muista, missä tulee. Okei. Okay. Sitten tulee mitäkin. Otappa. Mä kyllä saan hyvin ne niinku pois päältä. Mä oon hyvä siinä. Mutta tota. Missään muussa mä en sitten ookaan hyvä. Voi nyt. Aha. Kelas. Hermostuttavaa. Eiku, niin sitä ei saa pois päältä. Paluuta ei siis ole, okei. Okay. Wow, hei. Eee. Okei. Okay. Tuleeko tossa keski? Ei, se on vaan reset. Mä haluan vaan uskoa, että se olisi joku muu kuin reset-nappi, mut ei. Jos mä vaikka vahingossa saisin sen oikein. Please. Tästä poistua. Aha. Miks se välillä toimii tolleen? En tiedä. Hei, nyt. Yeah! Joo! Yes. Ei mennyt ku... Muutama minuutti. Nyt tallennetaan, hei. Mä en tätä rupee menee uudestaan. Ei vitsi. Paras huone. Ihanat ystävät. Tää on mysteeri. Siis, mikä tää on tää kaikista kauimmaisin? Siis se on vaan littana tuota seinää vasten. Mikä toi on toi lentävä tuolla kaukana? Miks te ootte? Tää on mun lemppari. Muistaakseni uudemmissa versioissa toi on... Oliko ne kaikki siinä kanssa siellä huoneessa? Mä en muista. Ai niin joo tää. Muistaakseni me oltiin ihan paskat housuista tän aikana tota... Okei, tää heinä ei oo silleen niinku vaarallinen. Et toki jos tohon koskee, niin tulee game over, mutta tuota... Ei se on muuta kuin tarkoitus ahdistaa. Paitsi et eikö tässä ollut joku, että tota... kokeillaan näin. Oliko se eri versio? Kyllä, tässä on etuoven tuo avain. Nyt kulkas, lähetään. Nyt lähetään, hei. Moikka kaikki ystävät, oli kiva tavata. Vaikka kaikki mun niin kuin aiemmat ystävät kuoli, mutta eikö se ole ihan hyvä aina, että on muitakin ystäviä kuin vain ne vanhat. On hyvä tehdä uusia tuttavuuksia, on hyvä vähän niin kuin vaihtaa sitä seuraakin välillä, niin oppii vähän uuttakin. Hei. Ai niin joo. Mä en tehnyt tota ääntä. Ihan oikeesti. Oi, miksi mä tulin tänne? Ei mulla täällä mitään asiaa oo. Wow, se ei muistakseni puhu tai ääntele mitään se niin kun, uudempi AO, niin sitten toi on... Special. No niin, nyt hei, kattokaas tätä. Nyt lähdetään, kuulkaas, mene. Yes. Hissini asettelu itsini. Matsini tätä. Se juoksi kaupungin asti. Siinä kohtaa se ei enää jahdannut se hirviö. Se ei ole kertonut kenellekään, tai en ole kertonut kenellekään siitä, mitä tapahtui sinä yönä. Vaikka kertoisinkin, niin kukaan ei välttämättä uskoisi. Ja vaikka uskoiskin, minä halusin vain äkkiä unohtaa sen, mitä tapahtui. Mikähän se hirviö oli? Ja miksi se on siellä? Talossa. Sori tomo Yamano Nakao Samayot
säteilynoka? Vai onko toi niinku, että vaijat pyöriikö siellä niinku vuorilla? En mä tiedä. Mm. Onkohan ne Mikan ja muiden ruumiit siellä vieläkin? Sonna koto, ureva kange, tarjua sinä. Se ei ajattele semmosia asioita. Mitä? Haluan vain, niin, se ei ajattele mitään tommosia, koska vaan haluan äkkiä unohtaa kaikki. Okei. Okay. Nice. Lopputekstit. Siinä on. Simp. Ihan ihmeellistä, kun ei ole mitään musiikkia. Mutaatio, gene, simulation. Kiitos kaikki. Onin kuiskaus, kyllä. Suuret salaisuudet. Noni. Se oli kulka siinä. Oh, niin. Wow. Ah, joo. Joo. Ah, hienoa. Kyllä, nyt se Sauli-versio. Tässä on itse asiassa... No, tässä on just puoli tuntia aikaa. No, ei siinä nyt siinä Sauli-versiossa tietenkään puoli tuntia meidän aikaa, mutta tuota, niin kuin aika hyvin osasin ajoittaa tuota, tuon striimin. Tuota, hetkinen, pitää etsin löytää se. Noin. Media. Mä vaan näytän sen alun just, että mä en ihan kokonaan... En ihan kokonaan... Missä ihmeessä mä pyörin? Kokonaan sitä rupeaa pelaamaan kuitenkaan. Se on ihan täysin prikulleen sama peli, mutta siinä on vaan se musiikki muutettu. Tuolla. Tuossa. Kansiokin nimi on vaan Oon Sauli. Noniin, tuleekohan se näkyviin? Yes, tuli, yes. Nyt katsokaa. Itse asiassa, olisiko mulla... Mä oon täällä vanhoja tallennuksia. Ei, mennään alusta lähtien. Mä tiedän sitten, missä mennään. Taino. Niin no. Mun ei sit oli tarvinnut katsoa tätä alkua, jos mä olisin vaan ottanut siitä jonkun minuutin. Hei, miksi tää ei toimi kunnolla? Aivan, joo. Oh. Kyllä. Ihan turhaa nyt katten tätä. Pystyks mä mitenkään skippaan tätä? Okei, toi ei toimi. Joo, kyllä. Takapaksi. Joo, siellä on lautanen. Mä muistan sen, kun tota... Siis tääkin just, että Aoni näyttää Sauli Niinistöltä, niin on yhtä vanha vitsi kuin mitä me ollaan pelattu tätä, eli just vuodelta 2010. Mä muistan sen, että sitten kun se alkoi leviämään se peli, ja ihmiset alkoi heittää sitä vitsiä, että tota, Aoni näyttää Obamalta, niin mä olin niin viha. Koska ei, se näyttää Saulilta. Se on ainoa oikea Sauli, Aoni. Kata. Rupeekohan tää lagaamaan taas? No. Ei, katos. Mikähän siihen tuli silloin just? Tai sitten kun mä vaihdoin niitä asetuksia, niin se sitten... Ei tuota... Hei, miksi sä et lähde pois sieltä? Hus, pois. Mene pois. Mun käydä jossain toisessa huoneessa sitten ensin. Toivotaan, että se mun musiikkitiedosto ohjeistolta toimii. Mä en oo kokeillut tätä nimittäin tänään. Se olisi harmi, jos siinä ei kuulu yhtään mitään ääntä sitten. Missä mun pitää käydä, että toi lähtee pois tuolta kaapista? Onks taas joku ajasti juttu? Ei. Takesi, me pois. Miks mun käydä kakkoskerroksessa kenties? Mitä mä viimeksi tein? En varmaan mitään. Varmaan kävin tuulitasoa täällä. Joo, ei aukee. Okay, ja... joo, ei. Ei. No
Noniin, kiitos, jes. Nyt me päästään, kuulkaas, kirjastoon. Olisin varmasti säästänyt aikaa, jos olisin ajattanut sen samia vielä, mutta ei se mitään. Eipä tuo mitään. Mennään tänne. Ja tallennan ihan periaatteesta, kuin vanhat tallennukset täällä on 2000... Joo. Aika perus. Miksi mä oon pelannut tätä versiota niin kuin loppuun asti? Hyvä minä. Olen ylpeä itsestäni. Okei. Okay. Me kyllä pelattiin tää ihan sika monta kertaa läpi, ettei sen puoleen. Noni, nyt! Hei, nyt kaikki korvat tarkkana. Jos tää nyt toimii tää versio, niin tässä kohti pitäisi olla eri musiikki. Toivotaan parasta. Ei, se ei toimi! Ei, tapaan itseni. Odottakaas hetki. Minä katson nyt tämän tiedoston. Täällä on background music, kyllä. Background horror beat. Tämän pitäisi olla se musiikki. Mikä ekse? Mikä tiedosto muuta tää edes on? Haa. Miksähän se on tuo? Katsotaanpas. Kaije. Mietin, miksi sen tiedoston nimi olisi Oon Sauli, jos se ei oo tuolla. Se olisikin ollut, jos se olisi ollut tuo... Mikäs nää? Se olisi ollut tuossa äskeisessä versiossa se musiikki. Haa. Sitten on 5 English. Ei täällä taida olla mitään muuta. Mä siis tosiaan nyt availen näitä pelin tiedostoja ja sen pitäisi olla toi Horror B kyllä. Ei, tää on uusi, tässä se tuski on. Mä oon 5.2, onko mä tänne se heittänyt? Sekin on aina ihan mahdollista, että mä oon vaan siirtänyt sitä pelistä toiseen. Tääkään ei oo iso. Ja täällä on ihan normaali Horror B. Joo, toi oli toi äskenen. Olisi voinut tietenkin ennen kuin lähtee pelaamaan, niin olisi voinut kurkata sen kansio itsekin. Mä oon vähän tyhmä. No. Koska jos se ei oo täällä missään, niin se ei varmaan ole täällä. Jumenikki fanipelit. Ai, mulla on tällainenkin kansio täällä. Täällä on ainakin DML Flow. Oh, nice. En tiennytkään. Shinsok. Mikä oli Shinsokku? Shinsokku. Kuulostaa tutulta, mutta mä en vaan saa päähän, mikä peli se on. On niin paljon asioita, joita minulla on täällä, mutta en vain tiedä. Alisemärin mä tiedänkin, sen mä muistan. Abeoni. Audio. Abe Song Bad End. Mhm. Tämä se ei ole. Altu. Oh, onpas surullista. 6. En mä usko, että se täälläkään on. Ei oo tämä varmasti. Ei oo. Ei ole täällä. Miksähän mulla sitten on täällä kansio nimeltä Oon Sauli, jos ei oo se musiikki siellä? Onpas mielenkiintoista. Mitä nää on? Ai, nää on kaikki ääniefektit. Onin kuiskaus. Mun maahakin murisee. Tässä on tuo. Mä haluaisin tietää, missä kohti tää kuuluu, tää ääni. Sitä ei ole tässä pelissä. Se voi olla, että se on joskus ollut, mutta sit se on unohtanut käyttää sitä. Tai sit se ei ole toiminut. Semaru. Siinä on hyviä ääniä. Mikä on Canon? Ai, okei. Okay. Ja siinä on Horror B. Aha, nyt se jäi. Joo, ei mitään. Mitään hätää ei. Näitte äsken Game Overin, mä unohdin, että mulla on se päällä siellä. Mutta joo, siinä oli. Harvin paikka meillä ei ollut on Saulia. Ainakin välttyy copyright strike. Mutta mun on nyt tossa 15 minuuttia aikaa. Mä en usko, että mä rupeen mitään ihmeellistä ihmeellistä enää tässä tekemään, mutta voidaan me jutella. Mä laitan tuon mun, missä se on,
Voisi vähän isomman kanakuvan laittaa, jos muistan. Yksi, mitä voisin katsoa tähän ihan loppuun, on se, että millaiset tulokset siellä on siellä kyselyssä. Tai joku musiikki olisi kyllä kiva. Laitetaan taas jotain royalty freeitä tänne hienosti soimaan. Miten teillä on päivä mennyt, ihmiset? Onko ollut mukava sunnuntai? Alkaako koulu huomenna? Mulla ei. Syysloma on ollut. Mä oon ollut 2 viikkoa ilman koulua. Mulla oli viime viikko syysloma, mutta ei mulla ole kuin 1 tunti per viikko. Laitan täältä joku hieno. Ei, Suikka! Joo, mikä sen nimi oli? Voi vitsi. Mä en ladannut sitä. Muistatko sen nimeä? No mä laitan sillä välillä jotain muuta. Mikähän mulla oli täällä? Ei. Miks mulla on vaan paskaa täällä tallennettuna? Hyvä Suikka, kiitos. Sillä välin kuunnellaan tätä näin. Ja mä menen katsomaan sitä mun listaa. Nyt on laatukontentit. Ai, tää vissiin loppuu tähän tää biisi. Ah, no ei sit. Tää biisi kertoo mun elämästä. Hetkinen. Eiku hetkinen, mä oon ihan väärissä kansioissa taas. Internet. Hetkinen, pelikana on tuolla. Tämä halusin laittaa. Tää on kivempi. Yes, kiitos Suikka. Oho, toi ei oikein mene tohon. Noniin, odottakaas. Noin, nyt on parempi. Pitäis laittaa just semmonen hieno idle screeni tähän näin, jonka aikana ihmiset voivat vain puhua. Tai minä voin puhua ihan turhia asioita. Noniin, tää oli Suikan toive. Hyvä. Tää kestää 3 minuuttia, mut... Hyvä. Tää on sitä hyvää tausta musiikkia. Ja nyt minä katson. Mistä mä näen edes nämä mun... nämä mun tulokset. Mä oon huono käyttää tätä. Kyllä. Skau, ei. Miten mä pääsen... Mä haluan... Skau, eihän se oo Tskyry. No, hyvä. Minne on pelilista? Noniin. Nimeä uudelleen, avaa uuteen välilehteen. Mutta missä on... Tulokset? Vastaukset siellä. Tiivistelmä. Noniin, hyvä. Okei. Okay. Itse asiassa mä voisin laittaa... Aina, enpä tiedäkään. Meinaisin, että jos mä laitan... Tai no joo. Katsotaan, laitan... Hetkinen, window capture, ei. Add. Tuossa on... Okei, okay, se window, ei. Osaisin käyttää. Missä se on se, että mä pystyn ottaa vaan tietyn alueen? Ei window, vaan... Display. Output. Eiku, onko se vaan? Eiku, video, ei. Pelottaa. Cancel. Ei se tuo ole. Anteeksi. Yes. Onpa hankalaa. Onks se tää? No. Oi, chatti. No, käytetään tätä. Anteeksi, tämä ei nyt ole ihan keskellä. Mutta toivottavasti tässä ei ole mitään henkilökohtaisia tietoja. Katson. Näin. Nyt te näette. Hienoa. Tässä ovat vastaukset. 51 vastausta. Wow, kiitos. Mä oletin, että siellä olisi ehkä jotain 20 maksimissaan, mutta wow. Täällä on... Saanko mä tätä siirrettyä? Kopiokaavio. Ei. Orange juice 2. Tää on varmaan Amnes. Eiku, joo, tossa näkyy. Hyvä. 11. Voi voi teitä. Kyllä mä sitä tuun pelaamaan. Ei mitään hätää. Okei, sitten on... Tää on varmaan just aika monelle nostalginen peli, veikkaisin. Siinä on just niitä minipeliä. Tää on just harmiksi semmonen, että siinä kestää tosi vähän aikaa, kun sen pelaa, mutta
Siinä voi varmaan just vetää joku lastenpeli-ilta. Se on varmaan kaikista järkevin tapa, miten tätä pelata. Varmaan jotain Peppi Pitkä tossu tyyliin siihen. Myös Peppi taas siellä. Mä olin, että se olisi Octodad, mutta se olikin Peppi. Tallitytöt, jee! Yeah. Onko se niinku... Niin, mä unohdin laittaa tuohon. Koska mähän oon pelannut tätä. Mutta tota, siinä on just se... Anteeksi, chatti, näytte taas. Mä haluan nähdä teitä. Niin, mä oon pelannut sitä, mutta ne videot on vielä mun toisella kanavalla. Pitäisikö mun tehdä silleen, että... mä en nyt rupee uudestaan niitä editoimaan, mutta silleen, että mä pistän ne kaikki yhteen. Tai siis jaottelen, että on niinku ykkönen ja kakkonen ja pistän ne kaikki yhteen, että ne ei oo kolme osaa enää. Ja sitten pistän tälle kanavalle. Vai mitenhän mun kannattaisi tehdä? Koska ne on tällä hetkellä siellä mun toisella kanavalla lukkojen takana playlistin sisällä, koska tuota, se nyt ei oo pelikanava. Niin olen tehnyt tällaisen ratkaisun. Mutta mitä mieltä olette? Haluatteko ne tällekin kanavalle? Vaikka siinä nyt näkyy mun pärstä, mutta se nyt varmaan ei haittaa hirveän monta ihmistä. Varmaan vaihdan siihen ne sivut. Wow, siinä on nyt semmoset keltaiset pallosivut. Jumenik, kato, siellä on Jumenikkiinkin haluaa moni pelata. Nice, sitäkin vois. Sekin on kyllä semmonen, mä en oo pelannut sitä varmaan 7 vuoteen myöskään. Wow. Surgeon Simulator, oh. Täällä on ihan kivasti. Onks joku vetänyt kaikki vaan plut? On täällä jotain, missä ei oo mitään. Tää tietenkin joku päivä kattoo. Mulla on just jotain vanhoja nauhoitteita, mitä mä editoin sitten tälle kanavalle, mutta se vois olla, että just laittaa ne videot kans pelikanalle, niin sittenpä ne löytää ainakin. Sitten mulla on, hetkinen, mitä muuta mulla siellä on? Mulla on Five Nights at Freddy's kans siellä. Oliko siellä mitään muuta? En mä muista. No, mutta kuitenkin. GTA 10, nuo. Tätä olisi kiva saada joku pelikaveri, mutta... Itse asiassa Sillis on monesti ollut sille, pelataan joskus Lodeja tai GTA vitosta yhdessä. Mut sit se aina jää siihen, kun sillä on aina kiire. Mä en tiedä, mitä se tekee, mut sillä on aina kiire. Se tekee vissiin animaatiota. Huukolla on 12 ja... Joo. Saisinko mä nää mitenkään silleen niinku... laitettu järjestykö? Ai niin, mä en kattonut tätä. Ah, joo, hei. Jes, ötökän elämää. Tää olisi kyllä hyvä. Tää on mulla Kauhavalla, mutta mun pitää vaan ottaa se sieltä mukaan. Theme Park World, yeah. Kingdom Hearts, oh. Siellä on aika monta itse asiassa. Pitääpä katsoa tää. Koska tässä on ongelmana se, että jos mä haluan kääntää tän. Okei, no tässä on toki Kingdom Hearts, siinä on pelannut niin moni. Et vaikka siinä ei... Tuliko siihen yksi lisää vai näinkö mä harhoin? Ehkä mä näin harhoin. Mut et vaikka... Mä en kääntäiskään sitä, niin sen pelin on pelannut niin moni läpi, että varmaan niinku osaisivat siitä sitten jo päätellä, mitä siinä tapahtuu. Mitä? Nyt se muuttui taas. Joo, Suikka, mä voin ostaa sulle GTA 5. Miten olis muuten Don't Starveissa? Miten montako siinä oli? Dragonest 3. Missä on? Oliks tää edes täällä? Ei kukaan halua katsoa Don't Starvea. Mitä? Se on hyvä peli. Tai sit mä avaan Joo, ei sitä oo tässä kai. Ei kun tossa 8, okei. Okay. No sillä on tällainen, joo, sopivasti. Ötökön elämää pitää kyllä hakea. Joo, ja tää nyt onkin sitten tuolla. Clock Tower. 3. Kolmosella on eniten, joo. Mutta onko se vain just siksi, kun se on varmaan tunnetuin varmaan länsimais kaikesta. Ape Escape, joo. Mutta tällaisia töttelä ja dankun kanku rampun papu ja... Kyllä. Toi on mulla itse, My Summer Car on mulla tuolla toivelistalla, mutta mä en odottele, että se tulee alennukseen. Kyllä se varmaan joulun alla viimeistään tulee. Ja nää on kyllä silleen, että IB voisi pelata joskus ainakin uudestaan läpi. Se on hyvä peli. Olen pelannut sen. Kyllä. Ja nämä muut oikeastaan semmosia, että mä oon nähnyt. Eikö Mad Fatter? Mä oon tosi hyvä lausun näitä. Perfect. Mutta tää on just semmoinen, että mä tiedän kyllä sen. Tiedän ne hahmot enää, mutta mä en oo kattonut sitä playthroughikin. Mutta joo. Ilmaispelit on just siitäkin, että ne on ilmaisia. Ei saa vielä. Ilmaiset pelit ilmaisia.
Mikä biisi lähti soimaan? Onks tää... Okei, tää on royalty free, eli tää saa soida taustalla. Ei mitään hätää. Oh, tuli ihan paha olo, kun huomasin, että te joudutte kattelemaan noita kamalia reunoja. Oh, laitan tuon pois. Ah. Kyllä. Joo. Mä vielä katson sen verran tästä, että lataa vastaukset. Ota käyttöön sähköposti-ilmoitukset uusille vastauksille. En. Ja tää on laskentataulukkojen luomiset. Luo. Mä haluan nimittäin nähdä, että missä oli eniten ääniä. Aha, okei, tää on ihan paskataulukko. Tässä on niinku... Siinä vaan näkyy, että mihin aikaan joku on äänestänyt ja mitä pelejä. Mut se ei näytä, et montako mihinkin on tullut. No, eikö tässä oikeesti mitään sellaista, että laita niinku suuruusjärjestykseen tai jotain? No. Mä pysyn kyllä tekemään tolleenkin, mut onko se sitten sama? Oh. Hirveen jännittävää musiikkia, mä en tee yhtään mitään. Panikoikaa. Oh, tää on just samanlainen. Oh, hienoa. Mm-mm. Hei, mä tajusin jotain. Nää saattaa olla, että nää tosi monet... Äänestykset, mitä täällä on peräkkäin, ne missä on tosi paljon niitä. Niin siellä on yksi henkilö laittanut monta eri vastausta. Joku kusettaa. Tähän. Tämän musiikin säästöhämänä totesin tämän. Nyt laitan musiikin pois, kunhan tämä tulee prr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 
Mutta kyllä minä ainakin tuon Garfield-kartin otan varmasti. Siellä on varmasti kysyntää. Mutta joo, ei tässä ole kuin 4 minuuttia enää striimiin jäljellä, niin mä voisin päästää teidät ihan niinku menemään. Joo. Siinä oli ihan kivoja hassuja pelejä tälläkin kertaa. Koska striimaan ensi kerralla, en tiedä. En osaa sanoa, koska ensi viikonloppuna olen tosiaan reissussa. Mutta katsotaan sitten, mitä sieltä tuleepi. Onko ne sitten niitä lastenpelejä vai onko ne jotain muuta? Sen näkee sitten vähän, että millä fiiliksellä mä tykkään niitä pelata. Tai jos tähän tulee vaikka lisää vastauksia tai ehdotuksia tai jotain muuta, niin katsotaan sitten niidenkin pohjalta vähän. Kyllä. Ja laitan nämäkin videot sitten YouTubeen sitten, kunhan mä oon leikannut ne niinku irti toisistaan ja lisäksi kattonut vähän, että ne äänet ei ihan särje. Mutta joo, nähdään ensi striimissä. Milloin ikinä onkaan. Moi moi!